Tämis. Kyllä. Ja miten selitetään suomeksi, mitä se tarkoittaa? Esimerkiksi vesivahinko Kyllä. Kyllä, keittiössä. esimerkiksi keittiössä. Eli tulee paljon vettä ja Joo. menee huonekalut pilalle. Tai esimerkiksi voi olla vesivahinko, kun asuu kerrostalossa ja naapurilta vuotaa vettä alaspäin ja menee seinät pilalle. Ja sekin on vesivahinko. No, sitten on sana isännöitsijä. Se on pomo, ne asunnon Kyllä, vuot, asunnon pomo. asunnon pomo. Kyllä. Eli jos asut vuokralla, niin sinulla on isännöitsijä. Eli et omista asuntoa, vaan joku muu omistaa sen. Ihminen, kuka antaa, vuokralainen antaa maksaa Kyllä. Joo, eli se on ihminen, jolle vuokralainen maksaa asunnosta. Kyllä. Ja hän on se asunnon omistaja. Hän on se, joka on tehnyt vuokrasopimuksen. Hän on isännöitsijä. Eli jos sattuu kotona jotain, niin silloin soitetaan isännöitsijälle. No, mikäs on hana? Hana on rikki esimerkiksi. No, Deb. Kyllä. Deb. Tap tai faucet, kyllä. Eli keittiössä on hana, vessassa on hana. Eli se, mistä tulee vettä, se on hana, kyllä. Ja hana voi olla rikki tai hana voi vuotaa. Mitä tarkoittaa vuotaa? Liki. Kyllä. Leaking, leak. Eli mitä se tarkoittaa suomeksi? Sieltä tulee. Hanna on vesivuota. Kyllä, hanasta vuotaa vettä. Hyvä. No, mikäs on viemäri? Viemäri. Drainage. Kyllä. Drain. Sewer. Eli sinne menee likainen vesi. Likainen vesi. No, viemäri voi olla myös joskus tukossa tai mennä tukkoon. Niin mitä se tarkoittaa olla tukossa tai mennä tukkoon? Blockage. Kyllä. Blockage. Blockage tai Cloud. Clogged. Eli esimerkiksi vessanpönttö menee tukkoon, niin se ei päästä vettä läpi. Eli voi olla esimerkiksi mennyt liian paljon vessapaperia vessaan, niin se ei enää huuhdo vessan vettä alas. No, sitten on sana huoltoyhtiö. Huoltoyhtiö. Esimerkiksi se on a maintenance company. Kyllä. Esimerkiksi kun talossa on ongelmia, soitat huoltoyhtiö. Kyllä, yes. Kyllä. Eli vaikka on isännöitsijä, niin monesti huoltoyhtiö tekee korjaukset. Kyllä. Hyvä. Tuo näkyy vähän huonosti. Vaihdetaanpas väriä. Vähän musta. No, sitten on sulake. Sulake.
Esimerkiksi, Sulake on sähköit kyllä, esimerkiksi liittyy sähköön. pius. Kyllä, fuse. Eli mitä tapahtuu, kun sanotaan, että sulake paloi? Sulake paloi. Pius. Esimerkiksi sulake ei toimi. Kyllä, eli Vai. sano vain Remia. Fire. Burned. Short Paloo. circuit. Short Esimerkiksi circuit. Kyllä. Eli kun Suomessa tai suomen kielellä, kun sanotaan, että sulake paloi, niin esimerkiksi kun sulake palaa, niin ei tule sähköä tai ei tule valoa. Eli tai kun muuttaa uuteen asuntoon, niin täytyy tarkistaa, että onko sulakkeet päällä. Eli tuleeko asuntoon sähköä? Kyllä. No sitten Suomessa lain mukaan jokaisessa asunnossa täytyy olla tämä palohälytin. Mikä se on ja mitä se tekee? Kyllä. Ja mitä se tekee? esimerkiksi kun palo on talossa, Kun syttyy tulipalo, niin mitä se tekee? joo. Mitä se tekee, kun syttyy tulipalo? Palo hälytin. Tämä on Ani. Ani Esimerkiksi tulee. tu Ani tuli. Kyllä. Eli kun palohälytin häly, kun Soi. syttyy palo, niin palohälytin hälyttää. Eli se ilmoittaa siitä, että on tulipalo. Joo. Ja Suomessa on erilaisia kerrostaloja. Joissakin on sellainen palohälytin, että se hälyttää suoraan paloasemalle. Eli paloauto tulee pihaan. Ei tarvitse soittaa erikseen. Mutta esimerkiksi mulla kotona niin on vain oma sellainen pieni palohälytin. Eli jos se hälyttää ja syttyy tulipalo, niin mun pitää itse soittaa paloasemalle. Tiedättekö, mikä on Suomen hälytys? Numero. No. Mikä se on? Jossa. Yksi, yksi, kaksi, yksi, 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 kaksi. kyllä. Kyllä. 112. Eli jos sattuu jotain, niin pitää soittaa 112. Ja sieltä he sitten lähettävät, jos tarvitsee paloauton, ambulanssin tai poliisin. No sitten varashälytin. Antitif Kyllä. Ja mitä se tekee? kun ihmiset tuli kotona, jolla sitten varaselitun toimi. Kyllä. Eli yöllä tai myös kun ei ole kotona. Katona. Kyllä. Eli se hälyttää, jos kotona on vieraita ihmisiä, jos joku varastaa jotain kotoa. Kyllä. Se soittaa suoraan poliisille. Esimerkiksi varlaisseletin on bänkille. Kyllä. Kyllä, joo. Hyvä. No sitten on sana jumissa.
jumissa. Esimerkiksi hissi on jumissa, kyllä. Mitä tarkoit, mitä jos hissi on jumissa, niin mitä se tarkoittaa? Esimerkiksi ovi on hissi ei toimi. Kyllä, hissi ei Ei. toimi. Kyllä, ja jos hissin ovet on jumissa, niin hissin ovet ei aukea. Juuri, eli täällä ei toimi. Niin jotain ei tapahdu. Jos sähkö ei toimi, niin sitten on pimeää. Jos hissi ei toimi, niin hissi ei liiku. No, sitten on sana vika. Mitä tarkoittaa vika? Faulty. Kyllä. Oi, pieni hetki, mun hiiri ei toimi. Vika. Kyllä, eli siellä on joku ongelma. Esimerkiksi jääkaapissa on vika. Mitä se tarkoittaa? Toimiiko silloin jääkaappi? Jääkaappi, joo. Jääkaapissa on joku ongelma. Kyllä. Kyllä, eli kun on joku vika, niin ei toimi. Puhekielessä on myös sana vika, mutta se ei tarkoita, että ei toimi. Tiedättekö? Vika. Eka. Tiedättekö, mitä nämä tarkoittaa? Eka, onko eka on kunnossa? Ei jotenkaan. Ei. Esimerkiksi jos juostaan kilpaa kaverin kanssa. Juostaan kilpaa kaverin kanssa. Ja toinen on, että jee, jee, mä oon eka, mä voitin. Ja toinen, voi ei, mä oon vika, mä hävisin. Oh. Niin mitä tarkoittaa eka, olla eka? Fail. Ensimmäinen, kyllä. Ensimmäinen. Eka on ensimmäinen ja vika on viimeinen. Viimeinen, kyllä. Eli tällaisia. Eka on puhekielessä ensimmäinen ja vika on viimeinen. Esimerkiksi voi sanoa, että mä oon syönyt tänään aivan liian paljon suklaata. Mä otan nyt vikan palan. Eli mä otan viimeisen palan. Eikä, että otan malfunction chocolate piece. Eli viimeinen pala. Niin se on puhekieltä vika ja eka. Sitten on myös toka. Toinen. Niin, toinen, kyllä. Toka on toinen. Näin. No, mitä tarkoittaa oikosulku? Oikosulku. Short circuit. Kyllä. Short circuit. Eli mitä se tarkoittaa, mitä selitetään suomeksi, jos on oikosulku, niin mitä tapahtuu? Eli sähkö ei tule. Kyllä, ei tule sähköä. Sähkö. Kyllä. Ja monesti oikosulku taitaa olla aika lyhyt, että ei kestä pitkää aikaa. Olenko ihan väärässä? No, sitten katsotaan laminaatti. Se on lattialla. Se on sama kuin materiaali. Kyllä. Laminaatti. Laminaatti. Kyllä, eli se on materiaali, lattiamateriaali. Ja. Eli lattia voi olla esimerkiksi laminaatti. No sitten maali on myös materiaali. Joo, sempel. Ja.
Kyllä. Paint. Paint. Eli voi maalata seinät. No, mitä tarkoittaa korjata? Korjata, repair. Kyllä. Esimerkiksi putki on rikki, sitten soitat putki, no, Putkimiehelle. putkimiehelle, joo. Ja se, hän tulee ja korjaa. Eli ei ole enää putki, ei ole vikaa putkessa. No sitten vaihtaa. Change. Kyllä. Change, eli vanhan tilalle joku uusi. No mitä tarkoittaa kiireellinen? Tämä on kiireellinen. Kiireellinen. Busy. Busy. Kyllä, urgent. Urgent. Kyllä, eli busy niin on kiire, joo. Mutta kiireellinen on urgent, eli täytyy tehdä nopeasti. Esimerkiksi vesivahinko, sen korjaaminen voi olla kiireellinen, eli täytyy tehdä nopeasti, korjata nopeasti. No, palvelu. Service. Service, kyllä. Ja eri firmat tarjoaa eri palveluita. Esimerkiksi huoltoyhtiön palvelu on se, että ne korjaa. No, mikä se on yleisavain? Yleisavain, extra key. No, extra Master key. key, kyllä, master General key. key, general key, general kyllä. Master key. Eli extra key, niin se on ylimääräinen avain. Ylimääräinen avain. Yleisavain, niin esimerkiksi kerrostalossa yleisavain, niin se käy jokaiseen asuntoon. Kaikki asunnot saa sillä. Eli isännöitsijällä tai huoltoyhtiöllä on yleisavain. Esimerkiksi kun me menemme saunaan. Joo. Kyllä, eli jos tarvii jotain huoltoa, täytyy korjata jotain ja et ole kotona, niin isännöitsijä tai huoltoyhtiön henkilö pääsee asuntoon sisään yleisavaimella. No, tapetti, se on myös materiaali. Wallpaper. Kyllä. Wallpaper. Mikäs on patteri? Patteri. Patteri on heater. Esimerkiksi Radiator. patteri ei toimista. Ei toimi. Patteri on ei toimi. Kyllä. Mikä on se, mikä lämmittää taloa? Se on myös patteri. Warmeli. Kyllä. Eli patteri voi olla paristo tai patteri, mikä lämmittää asuntoa, eli radiator. Lämmetä, niin esimerkiksi sanotaan, että sauna lämpenee. Patteri. Patteri. Niin mitä on lämmetä, kun esimerkiksi warm. Kyllä. Warm up. Warm up, eli warm. Sauna lämpenee. Eli vesi lämmen. kyllä, Lämmen. vesi lämpenee. Esimerkiksi Suomessa monesti kysytään, että onko vesi lämmennyt jo, uskaltaako mennä uimaan. Eli onko liian kylmää vettä. No sitten on kaasu. Kaasu, gas. Kyllä. Ja voi olla kaasu liesi tai kaasugrilli. Eli yes. No, mennäänpäs vähän juttelemaan. Nyt meillä on vähän tuttuja juttuja, että mitä asunnossa voi esimerkiksi mennä rikki ja kuka korjaa ja miten, niin jutellaanpas vähän. Asunto on kylmä. Mitä sanot isännöitsijälle? Nyt on esimerkiksi talvi ja asunnossa on tosi kylmä. Mitä sanot isännöitsijälle?
Hei, tässä on Rilla. Mun pateri on... Mun pateri ei toimista. Mun batteri ei toimi. Toimi. Voisitko tarkistaa? Check. Kyllä tarkistaa. Tarkistaa. Kyllä tarkistaa sen. Ja sitten meidän Tarkistaa. täytyy sanoa, että asunnossa on tosi kylmä. Kylmä. Tosi kylmä. Tosi kylmä. Ja miten sanotaan, this is urgent, täytyy tehdä nopeasti, niin tämä on Kireinen. kiireellinen. Kyllä. Kiireinen. Tämä on kiireellinen asia esimerkiksi. Näin. Joo. Eli jos talvella asunnossa on tosi kylmä, niin kyllä se täytyy korjata nopeasti. Kukaan ei varmaan tahtoisi asua täysin kylmässä asunnossa. Katsotaan seuraava. Tässä on tällainen kuva. Mikä on vikana? Vesi vuotaa. Kyllä. Anna. Hana vuotaa. Hana vuotaa. Ja miten me kerrotaan siitä isännöitsijälle? Anteeksi, mun keitiolle Hana on rikki ja Hanasta vesi on vuotta. Voisitko soittaa huoltoyhtiö ja korjata sitä? Kyllä. Kyllä. Sennen. Hyvä. Jes, ja voisitko soittaa huoltoyhtiön? Tosi hyvä. Ja voidaan laittaa, että he korjaavat sen. Kyllä. Tosi hyvä. Eli hana vuotaa, niin tämä on tosi hyvä tapa kertoa. No katsotaanpa seuraava. No nyt ollaan parkkipaikalla, eli talon parkkipaikalla. Otetaan ensin tämä, eli autoja pysäköidään kiellettyihin paikkoihin. Eli auto on väärässä paikassa, esimerkiksi tässä, eikä muut autot pääse pois. Niin mitä me sanotaan? Kenen auto? Haitaan. Tämä punaista auto. Punainen auto on. Joo. Mitä muuta? Meidän täytyy kertoa, että mikä on vikana. Tämä Eli auto. Tämä auto. Pysäköidä väärille paikalle. Kyllä, on pysäköity väärälle paikalle. Ja miten se vaikuttaa meihin? Ja sen takia mä en voi take my car. Me ei voi En voi päästä mun parkkipaikasta pois esimerkiksi. Kyllä. Kyllä. Tiedättekö, mikä on suomeksi sen auton nimi, joka vie
toisia autoja pois. Tow truck. Tiedättekö, mikä se on suomeksi? Rika. Se hinaa autot pois. Ei ole rekka. Siinä hinaa auton pois. Tuossa on vähän vihjettä. Eli se on hinausauto. Hinausauto. Auto, joka hinaa autoja pois. Hinausauto, niin voidaan sanoa, voitko soittaa hinausautolle? Että auto viedään pois tieltä. Noin. Hyvä. No entäs sama auto on aina vieras paikalla. Eli mitä tarkoittaa vieras paikka? Vieras paikka. Se on parkkipaikka. Paid park or VIP. Kyllä. Se on parkkipaikka vieraille. Eli lyhyt aikaiselle pysäköinnille. Ei montaa päivää peräkkäin. Eli vieras paikka, niin sama auto ei saisi olla monta päivää vieraspaikalla. Mutta nyt me ollaan huomattu, että sama auto on aina vieraspaikalla. Eli muut vieraat ei voi käyttää sitä vieraspaikkaa. Niin miten me ilmoitetaan siitä? Voidaan aloittaa, että hei, olen huomannut, että. Miten jatketaan? Joo, meidän vierailuspaikalle on joku auto pysäkulle melkein joka päivä. En tiedä, kuka on tämä auttaan omaisia. Omistaja. Omistaa. Voisitko tarkistaa Kyllä. ja auttaa meitä ottaa tämä auto pois meidän vieraista paikasta. Kyllä. Eli voidaan myös sanoa, että auttaa meitä saamaan auton pois muiden vieraiden Näin. käyttöön. Joo. Eli että muutkin saa käyttää vieraspaikkaa, ei vain tämä yksi. Kyllä. Hyvä. Katsotaanpas vielä. Häirintä. Mitä tarkoittaa häirintä? Häiritä. Jokin asia häiritsee. Onko se mukava vai huono juttu? Huono juttu. Kyllä, se on huono juttu. Eli jokin asia häiritsee, niin se ei ole kivaa. No, otetaan tällainen. Eli naapurissa kuunnellaan musiikkia. Esimerkiksi naapurissa kuunnellaan yöllä kovalla musiikkia. Niin nyt me koputetaan naapurin ovelle, näin. Ja sitten me kerrotaan naapurille, mikä on ongelma. Miten aloitetaan puhumaan? Hei. Hei. Minulla on
Mä oon Harrisen sinulla ua musiikkia. Ja voisitko pois vähän ääni? Kyllä. Ja jos sinä ne ei pois, ja ei tehdä vähän aina, mä soitan, mikä se on? Isänoi. Auttakaa Fatsia, mikä kenelle soitetaan? Isän. Isän noise, mikä se on? Auttakaa, Toimiston. kuka muistaa landlord suomeksi? Isännöit, isännöitsijä. Isäntä. Kyllä, eli Isännöit. soitetaan isännöitsijälle. Kyllä, Joo, isännöitsijäni. jos et hiljennä musiikkia ja jatkat häiritsemistä, minä soitan isännöitsijälle. Kyllä. Hyvä. Hyvä. No otetaan sitten tuo, eli naapurissa haukkuu koira. Ja se häiritsee meitä, tai voi olla, että me olemme huolissamme. Eli onko koiralla kaikki hyvin? Niin mitä me sanotaan naapurille? Hei, kuuntele. Sinun koira haukkuu joka jolla mun lapsi ei nuku hyvin. Ei saa nukuttua hyvin. Mitä muuta voidaan vielä sanoa? I don't know how to control the dog. Naapuri ei voi ehkä. Mutta haluaako muut auttaa? Mitä voidaan sanoa naapurille? Onko sun koiralle kaikki on kunnossa? Onko joku sairauksia? Kyllä. Perus, joo. Kyllä. Tai voidaan myös kysyä, että onko koira paljon kotona yksin? Koska joskus, jos koira on paljon yksin, niin se haukkuu. Niin, ja sitten Ja voi, joo. voisitko tarkistaa, sinun koira on eka ongelma? Sama kuin sairaaksi tai terveeksi? Joo. Ja voidaan sanoa, että jos koira on yksin, voiko se mennä hoitoon? Eli mennä jollekin, jonkun luokse, että se ei olisi yksin ja ei haukkuisi niin paljon. Kyllä. Eli no, naapuri ei voi oikein hallita toisen koiraa, eli the neighbor cannot control the other's dog. Mutta joskus esimerkiksi omistaja ei tiedä, että Oltak, koira mikä sieltä haukkuu. näkyy? Tänä Näin. voisi Niin, että joskus omistaja ei tiedä, että koira haukkuu koko päivän, jos hän on töissä. Niin on ihan ystävällistä käydä sanomassa naapurille, että hei, sun koira haukkuu tosi paljon. Se on yksinäinen.
niin mä uskon, että naapuri ihan arvostaa sitä. No katsotaan, oliko meillä vielä täällä jotain. Oli, kello on jo noin paljon. No, roskat, lajitteletteko te teidän roskat? Eli lajitteletko sinun roskat? Lajitteletko roskat? Eli lajittelu tarkoitti sitä, että Ei. laitetaan eri materiaali eri roskikseen. Niin lajitteletko roskat? Ei. Ja Rila ei lajittele. Lajitteleeko Koska joku? Ja. meillä on ihminen, the government, you know, municipality. Niin Ja, he tekee ne sen. ihmiset tulet jo leitään. Joo, kyllä. Eli joku muu lajittelee roskat. Kyllä. Entäs muut? Lajitteletteko te teidän roskat? Joo, mä laitetan mun roskat mitä? Roskiksiin. Tämä on roskis. Roskiksiin. Kyllä. Esimerkiksi muovi roskit meni eri vari roskiin. Kyllä. Sitten metalli menee metalli. Eri. Paperi menee eri. Ja se on helppo Kyllä. jätte. Kyllä. Joo. Suomessa on kaikissa kerrostaloissa ja muutenkin todella lähellä lajittelupiste. Lajittelupiste tarkoittaa sitä, että siellä on tämän näköisiä roskakoreja, roskiksia, ja siellä lukee paperi, metalli ja lukee kaikki muovi, niin on helppo viedä roskat. Kyllä. No mutta nyt kello on jo vähän yli 5, niin lopetellaan tältä kertaa. Kiitos paljon, oli kiva jutella teidän kanssa. Ja. Kiitos, Ape. Kiitos. Kiitos. Moikka. Moikka.